1, 2 ja 1 kaakoon. Levanteri tiedusteli pieksujen hintaa. Emättää se silitteli pimppinsä pintaa hurra. Ei nähty näillä mailla ole Levanterin kullia komiampaa. Levanteri kysyi mitä naiminen maksaa. Emäntä se sanoo että 10 on taksa hurrahu. Ei nähty näillä mailla ole Levanterin kullia komiampaa. Levanteri sanoo, että 10 on liikaa. Käytetystä tavarasta 5 piisaa hurahu. Ei nähty näillä mailla ole Levanterin kullia komiampaa. Emäntä se sanoo, jos 10 on liikaa, niin mene silloin navettaan ja pane karja piikaa hurahu. Ei nähty näillä mailla ole Levanterin kullia komiampaa. Isäntä se sängyn alla kyttäsi ja vahti. No millainen on Levanterin panemisen tahti hurahu. Ei nähty näillä mailla ole Levanterin kullia komiampaa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesukselle.